Ja Bruunallekki rakko. Bruuno on niin hyvä kaveri, että sen kanssa pystyy samaan lusikalla syömään. Parhaan kaverin kanssa pitää aina syödä samasta lusikasta. Pattu! Mikä mies se siellä on? Pattu koira! Kyllä. Ai saatana, että mä oon hyvä Soni kuule. Soniko oot? Oi, vittu. Joni. Tämmösiä foneja on teillä pihoilla. Ei, kun pottu, kun mä... Ei. Sata pimpsaa kesäyönä minä vetelin. Nyt on valon ilo tullut vaan. Takkopänni. Takkopää ottaa kannikosta kiinni sillä, että se on paras sillä, kun tässä akkaa pysyy sitä karkkuun, mihinkä tässä on hallittua sinne. Samaa niin kuin jos takkopänki ottaa, niin kunnolla sitä perskannikosta kiinni sillä, että oikein tuolla ja... Siellä on taas joku sanon morasta. Vittu, minä olen ninja, saatana. Vittu, minä olen saatana. Vittu, minä olen yön ninja. Olipa hyvää olutta. 5/5. Se olis kansa hyvä lapio tällä vittu kupolla. Hyvä kunnossa. No, kiitos. It's pussikop here. Onko persereikä puhas? Nui, ota mennä. Titityy. No niin, vittu. Vittu! Turpa kiinni! Tuolla ne huutelilo sitä aina. Arjesankarit sitä aina huutelilo, kun muutama olue ovat saaneet alle. Kello on nyt 12:30. Turpa! Turpa! Tulenko pätkimään korville, vittu? Tule. Siellä ne arjen sankarit menivät.